No niin, tässäpä meidän hieno tube-videomme. Olemme syömässä. Tytti syö. Mitä tytti syöt? Tytti syö tosi hyviä lohkoperunoita kebabilla. Sä varmaan rikoit sen etiketin, joku sä mainitsit sen tuben. Hei, sinne. Päivi hiljaa. Kriitikko. Uudestaan. Tytti syö. Tytti syö lohkoperunoita, jotka on oikein kivasti paistuneita. Sitten näitten kebabilihan kanssa. Ja vaikka tää liha näyttää nyt kovin vaadelta, niin tää on kuitenkin tosi hyvää. Voin suositella. Yes. Päivi. Tuleeko siihen paikkatiedot automaattisesti? Joo, mutta Päivi, hei, mitä sä syöt? Mä syön vegepizzaa. Vegepizzaa? Aika jännää. Oi, nami nami. Ja tässä on tonnikala, salami, ananaspizza ja kaikkihan me juomme Pepsi Maxia. Uhuu!